Porvoon kaupungin liikuntapalveluiden tavoitteena on torjua liikkumattomuutta ja liikuntapaikkoja on rakennettu ympäri Porvoota. On tehty ulkokuntoilupaikkoja, parannettu reitistöjä ja sitten muun muassa nämä Kokonniemen kuntoportaat, joiden pituus on se 200 metriä, korkeusero se 50 metriä ja askelmia kertyy 336 kappaletta. Portaat on valmistunut 2020 ja kävijämäärä vuosittainen keskiarvo on ollut noin 110 000. Kuntoportaiden huipulla niin maisemat palkitsee. Kuntoportaissa liikkuminen ja treenaaminen tälleen kesäaikaan on tosi hyvä tämmöinen matalan kynnyksen liikuntamuoto ihan kaikenikäisille. Eiköhän lähetä, tulkaa!